No niin, nyt ollaan taas laskuhommissa tämän pienen lasku tyypin kanssa. Me ollaan nyt Joensuun, tai onkohan tää, no Joensuun kuntaa nykyään kuitenkin, Mustavaara nimisessä paikassa. Mäen laskussa ja tässä on ensimmäinen nousu nyt tänne hissiin. Katsotaanhan mitä tulee. Nyt ei tullut kaikki kameratarvikkeet mukaan, niin ei tuu niitä laskukuvia nyt sen kummempia varmaan. Ehkä, en tiedä. Lähdetään mennä. Voit mennä kalapuikoilla tästä. Ei vaan. Ai. Onkohan sulla pohkeet kuule nyt vaan kipeät jostain muusta? Ehkä, mä luulen. Mennään vaan. Ah. Se on ekaa. Joo.